No niin, jatketaan tähän europarlamentin tutustumista. Täällä itse asiassa mun takanani, kun kiertää kameraa, niin on varsinainen europarlamentin rakennus. Tunnetaan myös nimellä Paul Henri Spaakin talo, ja Paul Henrihän niin oli vanha Naton pääsihteeri ja sitten Rooman sopimuksen, joka itse asiassa de facto niin perusti Euroopan unionin isä. Täällä mä oon nyt hetken Leopoldin puistossa, täältä itse asiassa huvittavasti, niin täältä löytyy paikallisia dekuja.